Moro kaikille taas. Se on Joppi täällä taas. Nyt me pelataan vähän Jimin kanssa Brawl Starsia. Se on mun tyyppi. Elikkä Jimillä on tässä Riko. Shelly, Bully, El Primo, Mortis, Colt, Rico, Penny ja Rico, Penny, Jessica, Daryl, Piper, Brock, Poco, Rosa, Barley, Pam, Tara, Bo, Gene, Carl, Dynamite ja Tick. Ja hänellä on myös Touchdown Bull. Ja Masterilla on 17 arvoinen El Primo. Tähtipowerilla oleva Shelly. Ja molemmilla tähtipowerilla. Pull. Pipi. Spiker. Pam. Brock. Grove. Piper. Rosa. Rico. Gold. Jessie. Bo. Mulla on rakkaita Penny. Frank. Barley. Rallu. Nita. Dynamite. Poco. Carl. Ja Chica. No niin, mennään pelaa. Mennään 2 pelisulkaukseen. Mulla on siinä rakkaita. Mennään Mortti. Ja mulla on myös tämä bulli, tämä. Mennään. Mulla on tämä bulli. Otetaan taas osan valttiin. Joo. Ja sitten alkoi. Toivottavasti tuli sekasta vaan pian tuon 8-bitin. Mä sanoin, että mä en ole tehnyt pitkään aikaa videoa niin. Joo, käykää tilaa siis Jimppa 121. Ja tilatkaa ihmeessä minun kanavaa mieluummin kuin sen kanava. Ja sä sittis voit sanoa samalla lailla myös sun kanavalla. Takatti laajinta yksi. Ja tilatkaa mun Joppi. Games. Ja sano, että tilatkaa mut mieluummin kuin Joppi Gamesin. Ja tilatkaa muut mieluummin. Hehe. Primo Tilatkaa mut. Ja tilatkaa Jimppa. Tilatkaa molemmat. Sanoko jakakaa kavereille kanavaa ja älkää tehkö tätä kotona, eli hypätkö päin seinää. Mä teen livestä, kun on saatu 1000 näyttää yhteen videoon. Mä teen siitä Bravolin livenä ja se on tunnin video. Sitten kun minä saan 100 tilaajaa, niin sitten mä teen live-striimin Minecraftista. Ja sitten kun mä saan 10 tilaajaa, niin mä teen myöskin live-striimin Minecraftista. Mutta mä teen eka ne näyttöt, mä saan näyttökertoja. Mitä? Mitä? Ei keriin pian. Sä vaan siinä pyörit. No vähän bugi. Mutta ainakin tähti juttu sain. Kato, mun peippi on saanut 8-bitin. Pitin. Soitti. Mä laitan nyt Rikorikkaan. Meidän pisteitä. Näin me voidaan olla miinustettu, koska tulee. Niin, mutta kun meillä on YouTube-peli, YouTube-video käynnissä. Se tulee sieltä. Mitä? Älä mene tonne. Heitä siihen myrkkypro. Kuuleeko? Mä oon Ei ihan 5 kuule. sekuntia, niin mä synnyn. Sitten mennään rähinään. Joo. Se on niin lovi. Se tappaa mut yhdestä. Vai yleensä 2, en mä tiedä. Ja mä en oo pilannut pitkään aikaan Braveen, niin älkää ihme käytä tätä mun
Et saa huono. No, siltä kun mä en ole puhunut aikaa. Sit sanois vaan, niin sä ootkin huono. Joku laittaa kommenttiin, niin sä ootkin huono. Tuosta pitäisi saada tähdättyä jotenkin. Niin, mä en ehtinyt käyttämään. Se käytti vastustajasta. Me vähän kauemmas. Kaikki tietää missä olet. Tänään mä tiedettiin taksikoit, kun maailman ottaa ainakin mitä tietää. Tänään ei näydä mitään. Nidalla oli 18 geniä. 18 geniä? No, Riko on 14 arvo, jes. Mulla on Riko 15 arvosta. Oh my god, bro. Oh my god, bro. Oletin tuplaaja taas. Primo. Ja antakaa niinku, mitä on järkevää ostaa noilla gemeillä. Monta gemeillä? 15. Voiks? Niin, laittakaa kommentteja, mitä on järkeä ostaa gemeillä. Ja laittakaa kommentteja, mitä videoideaa voi... Jotain videoideoita, koska mulla ei ole videoideoita. Niin. Jotain, Että mitä mä mistä voi en tehdä. oo tehnyt. Jotain, Niin. mitä mä en oo tehnyt. Esimerkiksi vaikka MX vs ATVtä. Eikö niin? Sä oot niin kokekas. Laittakaa jotain, mitä mä en oo Skouppi pelaa. Laittakaa jotain, mitä mä en oo tehnyt. Ja Eli sama- kansi katsomaan, koska niitä on aika monta ja sitten tiedätte, mitä mä ei kun oon tehnyt. Niin. Ja laittakaa kommentteja, millä tyypillä mä pelaan pelkästään ensi livessä. Että millä tyypillä pelkästään pelaan ensi livessä. Teet se videon live. Tuo 9 minuuttia, lopetaanko 5 minuuttia? 15 minuuttia. Eikäs joo. Ja laittakaa jotain, minkä mä voisin laittaa näistä mun kuvaksi. Joo, Saatte ja itse laittakaa millä päättää. tyypillä mä, vaikka mä sanonkin tämän, mutta toiseen, että millä tyypillä mä pelaan seuraavat live-streamin videon. Kyllä Ja sitä voi vaikuttaa. tälle videolle pitää saada 100 katsojaa. 100 katsojaa. Oho. Poistuvan. Joo. No tuun kohta. Mä voisin pelata vaikka Frankilla. Ja tottakaa millä mä oon paras pelaamahan. Mä vedän nyt vaikka Rosalla. Rähinäpallo. No rähinäpallo. Ei mennä rähinäpalloon. Mennään kaksi. Joo. Se on kestänyt jo 10 minuuttia. Mikä sulla on siellä video? Siellä video. Joo, tehdään sun puhelimella. Ja sä voit lähettää sen mulle, ne molemmat se julkaista. Elikkä ihan just tulee uusi video heti perään. Joka on aika harvinaista. Ja nämä videot julkaistaan joko tänään tai huomenna. Mä en oo varma, eikö mä tänään, niin sitten ainakin huomenna. Koska mä en oo varma kuinka kauan tässä kestää editoida. Niin, koska Yleensä ei kestä kauan, mutta kun nyt on riippuu. tämmöinen erikoisuus, niin kun tehdään 2 videota on päivässä. erikoisvideo, niin ne on erikoisjuttuja, kun me tehdään vielä... Me tehdään aika harvoin 2 videoita. Niin, ja niin. Tapas. Ei yltänyt. Me pakoon, me vaan pakoon. Jäi. Ei se sano muu. Mä olin vaan jäi.
se miinus tappaisi. Ja tulkaa kutsumaan sellainen pelaaja kuin Jim ja Malster. Joo, ja jos haluatte pelaa meidän kanssa, niin lähettäkää teidän nimi kommentteihin ja liittykää jengiin, jonka nimi on ZG-pojat. Ja minä ja Jimi ollaan molemmat siellä. Ei. Et jos haluatte pelaa jommankumman kanssa tai molempien. Taas 7 pokaalipussia. Pelataan vielä yksi matsi. Ja kun lopetaan nyt. Joo. Tässä muista tilata kanavaa. Pian tulee uusi video. Ja laittakaa liikkeen, tilatkaa Impa 121. Ja se olisi moikkelis moi ja näkemiin. Loppuuko se nyt?